Sen verran vähän, mistä minä tulen, Amplito Oy:stä liiketoimintajohtaja, ja nimi on Tomi Alanen. Ihan nopeasti, mitä me tehdään, meillä on vähän yli 250 henkeä töissä, meidän liikevaihto tänä vuonna on karvan alle 60 miljoonaa. Ja puolet siitä tulee sähköstä, puolet LVIstä, ja pääkaupunkiseutu on meidän alue, missä toimitaan. Me ollaan lähdetty tätä CO2-laskentaa tutkimaan, miten sitä pystyttäisiin tekemään ja miten se pystyttäisiin automatisoimaan, ja ollaan törmätty siinä muutamiin haasteisiin, ja niitä käydään vähän tässä esityksessä tarkemmin läpi nopeasti, vaan mulla on nimittäin 5 minuuttia aikaa. Mutta mun tiedossa on niin, että rakennuttajat alkaisi pikkuhiljaa vaatimaan meiltä talotekniikka toimijoiltakin sitä CO2-laskentaa, eli etunenässä ainakin Senaatti-kiinteistöt on mun käsittääkseni näin ilmoittanut, että tämmöinen olisi tulossa. Ja mitä tämä tarkoittaa sitten niin kuin meidän näkövinkkelistä, niin tämän laskennan tekeminen, niin se pitää tehdä sähköisesti. Se ei voi olla mikään Exceli tai käsikirjanpito, vaan se pitää perustua niin kuin ihan semmoiseen niin kuin automaatioon. Me ollaan jo vuosia saatu talotekniikkapuolella niin kuin ERPin kautta tuoteluettelot, eli mitä me ollaan asennettu tuotteita. Me saadaan ne sähkönumerot sieltä, me saadaan ne LVI-numerot sieltä luettelosta. Ja me pystyttäisiin helposti linkittämään nämä sähkönumerot.fi ja lvinfo.fi palveluun, ja me saataisiin sieltä ne GVP-arvot, jos ne olisi sinne laitettu, niin sen jälkeen meidän on niin kuin napin painalluksella helppo tuottaa tämä CO2-tieto meidän asiakkaille. Ja sitten jos nämä palvelut ei toimi, jostain syystä meiltä puuttuu vaikka ne GVP-arvot, niin meillä on vaihtoehtona siellä tukeutua tähän jo edellä mainittuun CO2data.fi-palveluun, ja me tarvittaisiin sieltä sitten se referenssiarvo. Ja se linkitys me saataisiin sillä, jokainen CO2data.fi referenssiarvo on ID-numerolla yksilöity sinne. Ja jos me saataisiin sitten se, tai sitten toinen vaihtoehto, että se tieto, GVP-referenssiarvo olisi siellä jo valmiina sähkönumerot.fi tai LV-infossa, niin se auttaisi tätä laskentaa niin kuin meille hurjasti eteenpäin. Ja viimeinen oljenkorsi, mikä on kaikki huonoin, mihin mä palaan tuossa lopussa, niin on tämä talo 2000-luokka. Ja sillä mä sanoisin, että meillä ei ole niin kuin tulevaisuutta pitkässä juoksussa. Mutta nyt niitä muutamia ongelmia, mitä meillä tässä ollaan törmätty tässä laskennan tekemisessä, niin sähkönumerot.fi, niin siellä hyvin usein se GVP-arvo puuttuu, eli sitä ei ole. Ja sitten siitä samoin siitä tuotteesta puuttuu se mahdollinen ID-numero, millä me voitaisiin linkittää se tuonne CO2data.fi-palveluun, se puuttuu. Tai sitten sieltä puuttuu se CO2data.fi-referenssiarvo tänne suoraan. LV-infon puolella meillä on toinen tilanne, että siellä ei ole edes kenttää tälle CO2data.fi ID-numeroarvolle, eli se niin kuin menee aina siihen, että jos sitä GVP-arvoa tai CO2-data-arvoa ei ole laitettu, niin me aina joudutaan menemään sinne talo 2000-luokalle. Ja nyt jos me koneellisesti saadaan nämä tiedot haettua, niin paras ratkaisu olisi se, että valmistajat syöttäisivät ne GVP-arvot sinne sähkönumerot.fi ja LV-info-palveluihin. Se olisi niin kuin se ehdottomasti paras. Silloin ne tulisi yksiselitteisesti ja helposti sieltä meille. Toinen on, että sitten laitettaisiin ne tunnisteet, jolla voidaan hakea sieltä CO2data.fi-palvelusta se GVP-arvo, tai sitten kolmantena vaihtoehtona, että ne tuotaisiin sieltä, jota tässä aikaisemminkin puhuttiin, niin sieltä GVP-referenssiarvot suoraan sinne sähkönumerot.fi ja LV-info-palveluihin. Eli niitä ei tarvitsisi hakea sieltä CO2-datasta. Tässä on vähän, mä näytän, että mitä se tarkoittaa siellä ruutukaappaukselta sieltä CO2-datapalvelusta, eli tässä nyt on esimerkiksi sähkökaapelit, keskijännite, missä tuo ID-numero on tuonne, millä sen tunnisteen voisi sen tiedon täältä hakea, mutta tätä tosiaan näistä harvemmin löytyy tätä ID-numeroa näistä palveluista kummaltakaan puolelta, ei sähkönumeroista eikä LVI-puolelta. Ja tässä on nyt yksi ruutukaappaus otettu sähkönumerot.fi-palvelusta yksi kaapeli. Toivottavasti nyt joku ei tunne rinnassaan pistoa siellä, mutta tästä niin kuin nähdään, että tämä kenttä, niin hyvin usein ne on tämän näköisiä ne kentät meille, eli me ei käytännössä pystytä täältä ottamaan mitään arvoa siihen laskentaan, jonka jälkeen me hyökätään sinne talo 2000-luokkaan. Ja tämä on
niin kuin se huonoin vaihtoehto. Että jos sitä GVP-arvoa ei ole tai ID-numero ei ole tai sitä CO2-datan tietoa ei ole siellä, niin sitten se haku tapahtuu sieltä talo 2000 luokilta näillä jaoilla. Eli jos me katsotaan nyt vaikka sähkössä tuo ensimmäinen rivi johtimet ja johdot, meillä on sellainen ohut telekaapeli, niin siinä samassa luokassa on paksut nousujohdot tai talolla syöttävät kaapelit, eli se referenssiarvo on niin kuin kaikkea muuta kuin totuus. Ja ihan samalla, jos katsotaan tuota oikeanpuolista taulukkoa, niin tämä on se talo 2000 taulukko, millä LVI-tuotteita jaetaan sinne. Eli jos palataan vielä tähän näin, niin edelleen, jotta me selvitään tästä tekemisestä, niin me tarvitaan ne GVP-arvot, ja tämä tulee vaikuttamaan meidän toimittajavalintoihin, että jos meillä menee se laskenta niin kuin hirveän vaikeaksi, niin meidän on niin kuin pakko. Me ei voida niin kuin mennä sillä, se tulee vaikuttamaan toimittajiin, ketä me valitaan. Ja tässä nyt mulla on tuossa isompi allianssihanke menossa tuolla Laakson yhteissairaalla, me ollaan kysytty näitä arvoja ihan sillä vaan, että me herätellään toimittajia, niin IV-konetoimittajia kuin ihan yksinkertaisten pistorasioidenkin valmistajia, sillä, että onko nämä kaikki arvot olemassa tai ovatko he tekemässä näille jotain. Ja vastaus on sitten ollut joko ei ole, ovat tekemässä tai on. Ja aika harvoin tulee vastaus, että arvot on olemassa. Jes, kiitoksia.